Joo, hyvää huomenta kaikille. Mä oon tosiaan Heli Reinivuo ja mä toimin työnohjaajana, ratkaisukeskeisenä valmentajana ja kouluttajana. Mä oon myös yli 20 vuotta toiminut valtionhallinnossa tuoteomistajan tehtävissä. Eli mulla on ollut verkkosivuja ja tietokantoja, tietokannanhallintajärjestelmiä. Ja sit mä oon sen lisäksi tehnyt freelancer-hommia WordPress-sivustojen parissa. No, mistä tämä ajatus lähti, niin tuossa toukokuussa niin Software Finland ry:llä oli tiedote, jossa he totesivat, että meillä muhii mielenterveyden aikapommi. Mä lähdin miettimään näitä tekijöitä, mitä tässä on taustalla. Oma näkemys on, että usein, niin kuin edellisestä puhujastakin totesi, niin projektien määräajat ovat tiukat, budjetit pienet, ehkä aliresurssoituja, voi olla osalla isoja kilpailutuksia, asiakkaiden odotukset voi olla epärealistisia, ja sitten kun sitä palautetta tulee, niin se on yleensä sitä negatiivista. Jos asiat on hyvin, niin ei välttämättä edes tule sitä palautetta. No sitten viime vuosina tämä koronapandemia on vaikuttanut, eli siis ollaan nopeasti siirrytty etätöihin, ja useat organisaatiot on tehnyt kaikenlaisia digiloikkia, joka on näkynyt erityisesti IT-tuen puolella niin kuin työkuormana. Ja monestihan oli, että ei monellakaan yrityksellä ollut valmiutta, että valtionhallinnassakin loppui VPN-yhteydet kesken, kun siirryttiin etätöihin. No sitten on se, mikä on tyypillistä, niin se varsinkin etätöissä, niin se työn ja vapaa-ajan raja hämärtyy. Ja nythän ollaan todettu, kun on puhuttu, että etätöissä on tehokasta työskennellä, niin on huomattu, että aika moni tekeekin pidempää työpäivää siellä etätöissä. Että se tehokkuus ei välttämättä ole niin tehokasta, kun se tehdään pidempänä aikana. No sitten meillä on tietenkin pulaa erityisesti kokeneista IT-alan asiantuntijoista. Työntekijät vaihtuu nopeasti. Meillä ainakin valtiolla tuntuu, että menee semmoinen pyöröovi, että siellä käy kehittäjiä ja sitten ne vaihtaa, että se kuormittaa työntekijöitä. No sitten toki tämä Euroopan heikentynyt turvallisuustilanne, niin se ihan takuu varmasti heijastuu sinne tietoturvapuolelle. Joudutaan enemmän olemaan valveilla ja Suomi on aika kiinnostava kohde heille. Nyt mä näköjään painoin kalvon eteenpäin. Anteeksi. Ja sitten tietenkin IT-ala niin vaatii semmoista jatkuvaa uusiin asioihin perehtymistä ja opiskelua. Ja sillekin pitäisi löytyä aikaa. Ja sekin olisi hyvä, että se järjestyisi työajan puitteissa. No sitten mennään Japaniin. Eli olette varmaankin kuullut, että Japanissahan tehdään tyypillisesti semmoisia 12-tuntisia työpäiviä. Ei ole suotavaa lähteä töistä ennen kuin pomo on lähtenyt. Ja heillä on tällaiset ihan omat sairauskoodit. Heillä on tällainen karoshi, joka tarkoittaa, että ihminen kuolee ylitöiden takia. Ja karojisatsu, ihminen tekee itsemurhan ylitöiden vuoksi. Ja täällä on nimenomaan Japanissa on havaittu, että ylityöt ja nämä kuolemat on nimenomaan, niin siellä on ollut sydäninfarktia tai sitten niin kuin aivoinfarkteja tavallaan, että ihminen on niin kuin tuupertunut sen ylityön vuoksi. Ja heillä on joku tällainen kompensaatiojärjestelmä, että voi sitten hakea korvauksia työnantajalta, kun on teetetty niin paljon ylitöitä. Mutta tässä on nyt ollut vähän pelkoa, että onko tämä leviämässä laajemmalle nyt tämän koronan vuoksi, että muissa Aasian maissa tätä on, mutta onko tulossa Eurooppaan, niin jäämme seuraamaan tilannetta. No sitten minulla on näköjään paha taipumus painaa kaksi kertaa. Työopumus Suomesta. Tässä on yllättävän vähän tutkimustuloksia.
Et tuoreen, jonka mä löysin, on tuolla 2011 vuodelta. Eli joka neljäs on kertonut kokeneensa lievää työuupumusta ja sitten muutama prosentti on kokenut vakavan työuupumuksen. No, tällaista tarkkaa työuupuneiden lukumäärää ei Suomesta tiedetä, koska työuupumus ei ole niin kuin tässä kansainvälisessä tautiluokituksessa se ei ole laitettu sairaudeksi. Eli se on niin kuin, jos on tämän lääkärin todistuksia, niin se on siellä joku Z-koodi, olosuhdekoodi, että se päädiagnoosi, jolla se sairausloma tulee, niin se on sitten yleensä joku masennus tai unettomuus tai vaikka se sydäninfarkti tai joku muu sairaus sitten. No sitten, jos me katsotaan ihan yleisesti tilastoja, niin tällä hetkellä työkyvyttömyyseläkkeelle siirtyneistä henkilöistä, niin mielenterveyshäiriöt on siellä ykkössyynä. Ja sama on nyt myös sairauspoissaolojen kohdalla. Eli tämä tarkoittaa nyt pitkiä sairauslomaa, mistä haetaan Kelalta niitä sairauspäivärahoja. Niin sieltä saadaan tämä tieto ulos. Ja IT-alalla nämä psyykkiset mielenterveyden häiriösyyt on suurin syy sairauspoissaoloihin, pitkiin sairauspoissaoloihin. Tuosta kuvasta ehkä näette, tämä on Kelan kuva, mä en päässyt muokkaa siitä, mutta siinä on punaisella mielenterveyden häiriöt ja ne on tosiaan nyt lähtenyt jo ennen koronaa niin nousua. Et katsotaan, mihin se suuntaus menee. Et aiemmin tosin noi tuki- ja liikuntaelinsairaudet on ollut ykkösenä, mutta siellä on jo muuttunut vähän hoitokäytäntöjä, niin ei näy enää. No sitten siihen määritelmään, että mikä on oikeastaan työuupumus. No arkikielessähän niin kuin stressi, työuupumus, burnout, niin nämä sanathan menee, me puhutaan ihan sekaisin niillä, mutta ne on käytännössä niin kuin termeinä eri asioita. Et stressi on sinänsä ihan normaali reaktio, että sillä ihminen pyrkii niin kuin sopeutumaan niin kuin tällaiseen tilapäiseen kuormitukseen. Eli nyt jos ajatellaan ihan jotain kivikautta tai jotain, niin me ollaan pystytty juoksemaan jotain petoeläintä karkuun tai jotain muuta vastaavaa. Et siihen se on niin kuin tavallaan rakennettu alun perin. No sitten tämä uupumus, eli burnout, niin se on seurata siitä, että tämä stressi jää päälle. Siitä ei enää palauduta. Meidän keho ei enää pysty sopeutumaan siihen, että se tavallaan romahtaa se sopeutumiskyky. Sitten ihan tämmöisenä kuriositeettina, niin burnout-sana, niin se tarkoittaa myös hetkeä, jolloin avaruusraketista loppuu lennon aikana polttoaine. Mun mielestä tämä oli aika niin kuin kuvaava, että tavallaan että polttoaine loppuu. No, stressireaktiosta on varmaankin tuttua teille, niin sehän on tällainen taistele-pakene-reaktio. Ja tässähän tulee näitä kehollisia oireita, että sydämen syke kiihtyy, verenpaine nousee, hengitys tihenee, verenkierto niin kuin lisääntyy lihaksista. Me tavallaan valmistaudutaan, että me pystytään taistelemaan tai juoksemaan tai niin edespäin. Ja sitten päinvastoin ruoansulatus hidastuu ja pysähtyy. Tämä on se syy, minkä takia jollakin on vatsaoireita stressin yhteydessä. Sitten on tämmöinen näkökenttä kapenee, tunnelin näkö. Tästä mulla ei ole tarkempaa tietoa, mutta varmastikin jollain lentokapteenilla aika oleellinen tai haitallinen oire. Ja meillä on tosiaan kehossa stressihormoneen, adrenaliinia ja sun muuta, jotka nämä oireet aiheuttaa. No sitten, mikä määrä stressiä olisi sopivaa, jos katsotaan niin kuin suorituskykyä? Niin tuossa on keltaisella merkitty tuollainen optimaalinen stressitaso, jolloin kun me työskennellään, niin se työtulos on hyvä ja jos nyt olisi joku urheilija, niin suorituskykykin vähän paranee ja niin edespäin. Mutta sitten tulee se tietty piste, mennään tuonne oranssille, rupeaa tulemaan niinku liiallista stressiä.
jos se on tilapäistä, niin ei se ole vakavaa, mutta jos me ollaan koko ajan siellä oranssin puolella niin kuin viikoista tai kuukausista toiseen, niin jossain vaiheessa se menee tuonne punaiselle ja tulee se burnoutti, jolloin meidän keho ei enää pysty toimimaan. Ja sieltä sitten voi tulla kaikenlaista psyykkistä muutakin oiretta siinä yhteydessä. No sitten me myös tiedetään, että niin tylsyyskin uuvuttaa. Et jos me ollaan koko aikaa tuolla vihreällä, meillä on vähän liiankin lepsua siellä töissä ja ei oikein tule haastetta sun muuta, niin sekin sitten kuormittaa. Et se olisi hyvä, että oltaisiin enimmäkseen siellä keltaisella. No sitten mä käyn näitä ydinoireita. Yksi oire on tietysti tämä krooninen väsymys. Tähän voi tietenkin liittyä myös muihin sairauksiin, mutta jos muut sairaudet on suljettu pois, niin krooninen väsymys tarkoittaa sitä, että se on väsymystä, joka ei häviä sillä, että nukutaan yöunet tai päiväunet. Viikonloppukaan ei välttämättä riitä, ja kun on tarpeeksi paha, niin sitten ei tavallaan se pidempikään loma riitä enää, että aina vaan väsyttää. Toinen oire on tämmöinen henkinen etääntyminen, kyynistyminen. Ja toisaaltahan tämä on tällainen psykologinen suojautumiskeino, että me voidaan sitä omaa kuormittumista vähentää sillä, että me pidetään vähän etäisyyttä asiakkaisiin tai työkavereihin tai ylipäätä työhön. Mutta se voi myös näkyä silleen, jos ollaan työpaikalla, että työntekijä ei osallistu kahvihetkiin tai jotain, että se eristäytyy sinne omaan, jos nyt on omia huoneita kellään vielä, niin jonnekin omaan poteroonsa, että ei tule muiden juttu sille. Ja tässä kyynisyydessä niin tavallaan se kokemus siitä, että työ olisi mielekästä tai merkityksellistä, niin se katoaa. No sitten, tämä on todellakin niin kuin tämmöisestä uudesta määritelmästä, ja nyt on mun mielestä on kiva, että nämä on otettu paremmin esiin nämä kognitiivisen toiminnan häiriöt, eli ne tarkoittaa meidän tiedonkäsittelyä meidän aivoissa, eli tulee näitä muistiongelmia, keskittymistarkkaavaisuusongelmia, ajatukset ei oikein kulje ja voi olla vaikea tehdä päätöksiä. Toki tässäkin pitää muut aivoperäiset syyt sulkea pois, mutta jos on selkeästi tähän kontekstiin, niin se on ihan oire. Ja sitten on vielä tämä tunteiden hallinnan häiriöt. Tätä mä itse kutsun siitä niin kuin tämmöisen itkupotkuraivari-osastoksi, eli kun muistat, tiedätte, että taaperot, kun opettelee vasta hallitsemaan niitä tunteita, niin nehän vetää kassajonella raivarit, kun ei saa jotain tikkaria sun muuta. Niin suurin osa aikuisista hallitsee nämä tunteensa ja pystyy käyttäytymään töissä ja tämmöisissä, mutta kun siellä on se burnout päällä, niin voi tulla ihan tällaisia äärireaktioita. Että joku saa ihan, ihminen, joka on vaikuttanut aina vaikka rauhalliselta työpaikalla, niin saa jonkun itkuraivokohtauksen töissä esimerkiksi, tai asiakkaiden kanssa tai jotain muuta, niin silloin on aina hyvä, jos täällä on esimiehiä paikalla, niin vähän tsekata, että olisiko siellä kuormitusta sitten taustalla. Ja sitten kun tavallaan me niin kuin herkistytään negatiivisille viesteille, ja tosiaan tämä tunteiden voiman säätely on vaikea, ja jos se etenee vielä pidemmälle, niin voi tulla tällaista, että tunteet katoaa, mikään ei enää tunnu miltään ja voi olla tämmöistä vähän korostunutta asiallisuutta ihmissuhteissa. Et vähän semmoista, niin kuin, voisiko sanoa, robottimaista. No sitten pitkittynyt stressi niin tavallaan, tai burnout, niin se lisää myös muuta sairastavuutta.
Et se on tunnettu, että työuupumus lisää masennuksen riskiä. Toki se toimii myös toispäin, jos ihminen on masentunut ja on töissä, niin se lisää myös työuupumuksen riskiä. Sitten meillä on toki unettomuuden, erilaiset unettomuuteen liittyvät häiriöt, sydän- ja verisuonisairaudet, eteisvärinää, sydäninfarktia, aivoverenkierron häiriöt ja sitten päihdehäiriöt, eli esimerkiksi alkoholin liikakäyttö voi liittyä tähän. Lähdetään hoitamaan sitä stressiä alkoholilla. Tätä tilannetta ei yhtään helpota se, että kun me ollaan stressaantuneita, niin meillä on aika tyypillistä, että me ruvetaan sitten lipsumaan niissä meidän elintavoista, että tupakoitsijat alkaa tupakoimaan enemmän, alkoholin käyttö saattaa lisääntyä, lounaat jää väliin ja sitten napostellaan jotakin, mitä sattuu, tilataan ne pizzat siihen läppärin viereen sun muuta, tehdään töitä silloin, kun pitäisi nukkua, että vähän varastetaan sieltä unesta, ei liikuta, ei harrasteta liikuntaa, ei ole aikaa, jää pois. Nämä olisivat kaikki suojaavia tekijöitä. Se, mikä on tyypillistä, niin jos on ollut niitä harrastuksia tai muita kivoja juttuja, kun me aletaan stressaantumaan tai uupumaan, me luovutaan niistä ensimmäisenä. Ja se on oikeastaan niin kuin aina se väärä toimintatapa, koska se on yleensä se, mikä auttaa meitä irtautumaan töistä ja toisi meille ehkä muuta voimaa. Mutta me yleensä napataan se ensin pois, että ei kun minun pakko tehdä näitä töitä tänään koko ilta. Et sitä kannattaa miettiä. Ja sama voi käydä myös, että ei ehdi tavata ystäviä tai viettää aikaa perheen kanssa. Ja näillä voi olla sit muutakin seurauksia, kun aletaan tältä puolelta sit nipistää. Sitten sellainen, mikä on viime aikoina noussut esiin, niin stressaantuneilla, uupuneilla on tyypillistä, että he tulevat töihin sairaana. Et vaikka olisi flunssaa tai pientä kuumetta tai jotain, niin ei malteta levätä. Et tähän on ruvettu nyt kiinnittää huomiota, että tämä liittyy ehkä siihen käyttäytymismalliin. Tämä on taas hyvä vinkki esimiehille, että laittakaa sairastamaan pahimmat flunssat kotiin. No sitten näistä työongelmista, niin näissähän on aina silloin, että koska työuupumus se liittyy siihen työn olosuhteisiin, miten se työ on järjestetty tai minkälaiset vuorovaikutukset työpaikalla on, niin ne ongelmat pitäisi ensisijaisesti pyrkiä ratkomaan siellä työpaikalla. Että tavallaan joku työterveyshuolto tai joku muu terveydenhuollon taho, niin se pystyy hoitaa sitä potilasta ja antaa sille sitten keinoja, joilla voidaan oireita helpottaa. Mutta se pitkäkään sairausloma ei auta, jos siellä työpaikalla mikään ei muutu. Sellaisia asioita, mitä kannattaa miettiä, yleensäkin se ensimmäiseksi olisi hyvä ottaa yhteys siihen esihenkilöön. Jos esihenkilön kanssa ei ole puheväleissä tai siinä välissä on ongelmaa, niin yleensä on aina sitten joku seuraava esimies olemassa, johon voisi ottaa yhteyttä. Ja sitten tarpeen mukaan, talon ohjeiden mukaan, työterveydenhuoltoon mukaan, sitten niin räikeimmissä tapauksissa sitten työsuojelu myöskin. Niitä, mitä kannattaa miettiä, myös työntekijän pitää itse näitä pohtia, että se ei ole vaan niin kuin työnantajan tai esimiehen tehtävä, niin ovatko tehtävän kuva ja vastuut, onko ne selkeät? Riittääkö se työaika, mistä mulle maksetaan palkkaa, riittääkö se näihin mun töiden tekemiseen? Alkaako mulla kasautua näitä tekemättömiä töitä? Miksi niitä kasaantuu? Sitten on tämä helppous-vaativuus-akseli, että onko ne työtehtävät, onko ne liian yksitoikkoisia, liian helppoja, ne ei ole sulle tarpeeksi haasteellisia, sua alkaa kyllästyttää, niin alkaa sen takia kertymään, kun sua ei huvita tehdä niitä, tai onko ne liian vaikeita, liian haastavia, että sä tarvitsit enemmän tukea, tiimin tukea tai lisäkoulutusta tai jotain. Tätä kannattaa pohtia.
Ja tämä on itse asiassa vähän sama asia, että onko työn vaatimukset ja oma osaaminen, oma resurssi, niin onko ne tasapainossa, niin se on se ydinasia. No sitten on tämä, mihin me kaikki törmätään, että se infoähky on joka päivästä, niin tätä kannattaa miettiä, että miten sitä tietotulvaa voidaan hallita. Näitä löytyy erilaisia suosituksia, että luetaan sähköpostit vaikka kerran päivässä tai kaikki some-notifikaatiot pois päältä. Ja tämmöisiä vähän omasta tehtävänkuvasta riippuen niin kannattaa miettiä näitä. Ja toinen on sitten tämä tiedonkulku asioista. Saatko sä sen tiedon, mitä sä tarvitset, jotta sä voit tehdä työn hyvin, niin saatko sä sen käyttöösi? Ja tosiaan, että onko näitä keskeytyksiä liikaa? Osa on tosiaan näitä digitaalisia keskeytyksiä, mutta onko sitten myös, että puhelin soi jatkuvasti tai jos on toimistolla, niin joku on koko aikaa siihen olkapäähän naputtamassa, että hei, voit sä ihan nopeasti. Niin näitä niin kannattaa ottaa puheeksi, jos on liikaa. Yksi on, voitko vaikuttaa työhön, omaan työhön ja kehittää sitä. Yleensä jos mitä vähäisemmät vaikutusmahdollisuudet on omaa työhön, niin sen enemmän on kuormitusta. Sitten on vuorovaikutus siellä työpaikalla. Toimiiko se yhteistyö siellä? Taas mä tein tämän. Pahoittelut. Ja koetteko te, että olette tervetulleita sinne työpaikalle? Sitten on toki nämä kaikki, mikä menee jo vähän niin kuin työsuojelunkin piikkiin, niin epäasialliset käyttäytymiset, kiusaamiset, häirintä, väkivalta ja sen uhka. Ne pitää aina käsitellä. Valtionhallinnassa niin ainakin näissä niin kuin somehäirintää ja tällaista niin kuin sähköpostitulvaa. Et siellä voi lähettää niin kuin tehdä joku nettihaaste, että kaikki lähettää nyt sinne viestin sähköpostin yhtä aikaa. Että tehdään tämmöistä häirintää, joka voi myös vaarantaa tavallaan, että palvelimet pysyy pystyssä. Mutta nämä pitää aina ottaa puheeksi, että sitä ei saa ikinä olankohautuksella ohittaa. Sitten mä otin tähän vielä yksin yrittäjän. Eli kun itsekin tein välillä näitä freelancer-hommia, niin aina miettii, että kelleköhän näistä voisi urputtaa. Itteni kanssa tässä keskustelen näistä työmääristä sun muista, niin tässä on joitakin, mitä mulla on herännyt. Että kannattaa miettiä, että onko se palvelujen hinnoittelu kunnossa, myytkö liian halvalla ja joudut sen takia tekemään pitkää päivää. Onko palveluvalikoima liian laaja, pitäisikö jostakin luopua. Ja sitten on tietysti, te olette teknisiä henkilöitä, niin onko jotain, mitä voisi vielä automatisoida? Että tekeekö liikaa jotakin, mihin joku softa hoitaisi sen nopeammin ja mihin menee turhaa aikaa. Toki tehtävien ulkoistaminen, ostaa palveluna toiselta henkilöltä, toiselta yrityksestä tai sitten, jos on resursseja, niin palkata vaikka työntekijä. No sitten se, että varsinkin just pienemmillä yrityksillä, niin onko selvästi rajattu, että mitä kuuluu palveluun ja mitä ei. Koska tämä on ainakin, mitä itse koen, niin minkä kanssa joutuu aina taistelemaan, että pyydetään kaikkia maa ja taivaan välistä, vaikka sopparissa lukisi mitä. No sitten on tämä, että mitä ja koska sinun voi olla yhteydessä, jos olet yrittäjä. Monestihan sitä varsinkin aloittelevat yrittäjät aina ajattelee, että no kyllä mulle voi koska vaan soittaa, että mä tarvin kaikki asiakkaat ja kaikki vaan tervetulleita. Mutta kannattaa miettiä, että monesti niin kuin suurimmalla osalla asiakkaista on kyllä aikaa odottaa, että laittakaa joku vaikka automaattiviesti, että vastaamme teille. Ja sitten alatte keskustella, että koska lähdetään korjaamaan jotain nettisivuongelmaa tai jotain. Että ei tarvitse niinku heti lähteä ruokapöydästä
korjaamaan jotain juttua nettisivuilla. Ja sitten toinen on, tähän mä oon itse törmännyt henkilökohtaisesti, mikä on oikeasti kiireellinen tehtävä ja mikä ei. Et mä oon yhden asiakkaalle lopetin sopimuksen, kun se vaati tekemään sillä siunaamisella. Mulla olisi pitänyt mennä vaihtaa jotain fonttikokoa nettisivuilla. Mulla oli just alkamassa Teams-kokous toisen kanssa. Mä sanoin, että mä en voi. Niin miettikää ihan oikeasti. Että sitten jos se verkkokauppa, verkkosivut on nuuriin, niin toki tällaisista tai joku epäily hakkeroinnista, niin ilman muuta silloin voidaan joustaa tai ohjata jollekin kollegalle, jos ei itse pysty tekemään. No sitten on toki haastavat asiakkaat. On aina siitä, se olisi ihan oma luennon aiheensa, että mä en siitä lähde sen enempää avaamaan, mutta sitä kannattaa miettiä ja kokemuksen myötä ehkä tulee vähän semmoinen vaisto, että mitä asiakkaita kannattaa ottaa vastaan ja mitä ei. Että mä aina itse ainakin vähän kurkkaan koodia tai jotain, että jos se näyttää hurjalta, niin sitten mä sanon, että ei mulla aikaa. Ja tosiaan te, jotka olette yksinyrittäjiä, niin älkää jääkö yksin. Hakekaa vertaistukea tai tarvittaessa ammattiapua tai molempia. Et se on kaikkein pahinta, että yksin märehtii siellä kotona. Sitten sinne ehkäisyyn. No ensinnäkin, te, jotka olette palkkatöissä, niin se ensisijainen on, että noudatetaan sitä työaikaa. Mikä on vaikka työsopimukset tai muuta. Et jos on ylitöitä, niin ne pitää jossakin järkevässä raameissa olla. Et siis WHO:lta, eli maailman terveysjärjestöllä, on aika selkeä linjaus, että yli 55 tunnin työviikko on vakava terveysriski. Eli tämä näkyy niissä sydäninfarkteissa ja aivoinfarkteissa. Se ei välttämättä ehkä silloin parikymppisenä vielä tunnu, mutta kun sitä ikää tulee enemmän, niin sitä kannattaa ihan oikeasti alkaa miettimään sitä viikoittaista tuntimäärää. Yrittäkää pitää se työ- ja vapaa-ajan rajat selkeästi. Se on helppo, jos käy toimistolla, mutta jos työskentelette kotona, niin miettikää jotain, että jotkut laittaa läppärin vaikka ihan piiloon, tai jos on työhuone tai joku, niin ei mennä enää sinne joku tietyn kellonajan jälkeen tai jotain, että miettikää sitä. No sitten sitä oman ajankäyttöä kannattaa suunnitella, että milloin teet mitäkin, ja sen suunnittelulle pitää varaa myös aikaa. Kalenteri ei kannata puukata ihan täyteen. Et te, jotka olette palkkatöissä, niin mä oon ainakin itse laittanut vuodeksi eteenpäin varannut sinne lounasaikoja sun muita, ettei kukaan varaa siihen niin kuin kokousta tai jotain. Toki mä voin vekslata niitä sitten, mutta lähinnä sellaista, että muutenkään silleen, että on 8-4 kokouksista ja se oli siinä. Ja mitään ei jäänyt käteen. Joo, eli tosiaan lounaat sun muut sinne kalenteriin, ainakin omaan kalenteriin sitten myös. No sitten palautuminen. Niin tosiaan niin kuin me on Suomessa tapana, että pahdetaan koko vuosi ja sitten ollaan 6 viikkoa kesälomalla tai 5 viikkoa, 4 viikkoa, mitä kelläkin on. Että koko Suomi pysähtyy. Mutta tosiaan oleellista on, että pitäisi palautua joka päivä. Että se ei riitä, että kerran vuodessa. Et jos tämä ei ole niin kuin automaattisesti, kannattaa ihan oikeasti miettiä, että miten se järjestää. Tavallaan, että jotain, että ette tee mitään, yritätte rentoutua, kattelette kattoa tai jotain, mutta oikeasti miettikää. Ja siis, että mikä on jotakin sellaista mukavaa tekemistä, mikä ei liity töihin. Se voi olla joskus vähän hankalaa, jos tietokoneet on työ, kaikki tietokoneen liittyen ja tekisi mieli vapaa-ajallakin jotain tehdä, niin että se on myös harrastus, niin se on ehkä haastavaa, mutta yrittäkää keksiä jotakin muutakin tekemistä, ettei mitään sitten yötä myöten koodailla. Ja sitten niitä ystäviä ja kavereita, niin
ja nyt kun ei koronaa, niin mielellään ihan livenäkin kannattaisi tavata. Tavataan, että se on välillä huvittavaa, kun ihmiset selaa kalenteria monta kuukautta, että no ehkä tuolla 5. joulukuuta kerättäisiin kahvilla käydä. Et miettikää sitäkin puolta, että saisiko sen mahtumaan sinne. No sitten mä otin tuon pelaamisen tuohon, että se tuodaan aina esille niin kuin negatiivisena asiana. Mä tarkoitan nyt tietokonepelejä, konsolipelejä tai mobiilipelejä. Niin noi rikostutkijat ja itse asiassa ilmeisesti myös ensihoitajat, niin jos heillä on paljon kuormittavia tilanteita, ne on nähnyt väkivaltaisia tai onnettomuuksia sun muita, niin heillä on tapana pelata Tetristä sen jälkeen. Et mä en tiedä, onko joku aika, onko joku tunti tai joku, koska kun sä keskityt niin siihen Tetri, tietääks kaikki, mikä on Tetris? Ilmeisesti hymyistä päätellen tiedätte, mikä se on, kun mä ajattelin, että se on tietyn sukupolven ohjelma. Niin sä tavallaan, kun sä keskityt niin siihen, niin esimerkiksi se, että tähän tietysti liittyy vähän tämmöinen traumaattinen kokemus, että tavallaan jos sä oot joku rikospaikkatutkija nähnyt jotain ruumiita ja sä menet nukkualat silmät kiinni, sä näet edelleen ne ruumiit, niin tällaisen sä pystyisit niin kuin jotenkin huuhtomaan ne mielestä. Mutta tuli mieleen, että tätä kannattaa varmaan, että jos ne työasiat jää pyöriä sinne päähän, niin jos kiinnostaa, niin kokeilkaa. Olisiko siitä mitään apua? Jos ei ole apua, niin sitä annatte olla. Ja sitten ne perusasiat kuntoon. Eli me tarvitaan se riittävä uni. Se unettomuus, unesta tinkiminen, se vaikuttaa niin moneen asiaan ja sehän on yhdistetty myös Alzheimerin tautiin sun muuta, että jos haluatte mukavat eläkepäivät, niin vielä kerkee vähän huolehtia. Liikuntaa, muistatte syödä niitä lounaita ja ruokaa ja vähän säännöllistä ruokarytmiä. Jos päihteet tuottaa ongelmia, niin, tai vaikka ei tuottaisi ongelmia, niin voi miettiä, että pitäisikö vähän vähentää ja niin edespäin. Toi Työterveyslaitos on julkaissut suomennoksen tällaisesta Burnout Assessment Tool, Pätti. Mä muistan sen Batmanista. Niin se on tämmöinen pelkästään Hollannissa kehitetty työuupumuksen itsearviointikysely. Ja se on nyt, tuota linkkiähän teette. Mun ei pitäisi heilauttaa tämä näköjään, kääntää aina slaidi. Niin se löytyy Työterveyslaitoksella. Siellä on PDF-nä sellainen raportti. Kannattaa ehkä googlata, ettei osoitetta muista millään. Niin sieltä löytyy, että pystytte vaikka itse testailemaan ja katsomaan, että missä menette nytte. Ja siinä raportissa lukee, että Työterveyslaitos toivoo, että tietoa jaetaan ja ne on sen takia laittanut ilmaiseksi. Mulle ei ollut ihan selvä, mä kattelin niitä tekijänoikeusjuttuja, että saisiko siitä tehdä jonkun online-kyselyn. Se ei ole mulle selvää, mutta se olisi ihan kiva, jos olisi joku taho semmoisenkin väsäisi. Kiitoksia, tässä on mun osuus.